Vanhan pedon aika oli koittanut. Raudan ja miesvoiman keinoin opetimme heille, mitä todellinen vapaus tarkoitti. Aika oli viimein kypsä uudelle uljaalle imperiumille. P-liitto. Musta tuli sitten maailman yksivaltias, keisari. Saippua silmässä! Tästä voi mennä näkökin! Kuka saatana jätti saippuan lattialle? Kaiken ihmiskunnan eteen. Silti kiitosta ei herunut. Kansa vaan kehtas valittaa ihan mitättömistä pikkuongelmista, kuten ylikansotuksesta, nälänhädästä ja muusta turhasta. Mitä te oikein siellä melskaatte? Painukaa helvetti mun pialta tai tulee valopalloa niskaa! Kapteeni, toivon, että teillä on pätevä syy kutsua meidät koolle. Tämä tapaaminen voi vaurioittaa aikalinjaa entisestään. Itse asiassa on. Vilkaskaas tätä. Vaimot lesboilevat miestensä luvalla. Hetki vain, keisari. Kalibroin keilaajat oman ulottuvuutemme parametreilla. Ilmeisesti materiaalin tämä pää on siirtynyt aika-avaruudessa. Väistäkää tuo planeettaa! Energiatasomme on liian alhainen tuuppausvoiman käyttöön. Sädettäkää mennä tuonne planeetalle! Energiaa riittää vain 3 henkilön sädetykseen. Selvä! Info! Valmiina sädetykseen! Ei mitään hätää! Kyllä me tästä vielä selvitään! Täysasemo komento sillalle! Käyttäen ammuksena 33 senttilitran olutpullolla täytettyjä valopalloja. No mitä?